samoin. Eilen torstaina valtiovarainministeri Kepun puheenjohtaja Annika Saarikko sanoi, että nykyhallituspohja ei voi jatkaa vaalien jälkeen, koska talouden hoitoon liittyvät asiat ovat sellaisia, jotka nykypohjalla eivät onnistu. Hei, kaikki muut on huomannut se jo paljon aikaisemmin. Loistavaa, että Annika Saarikkokin on sen nyt huomannut. Eilen torstaina illalla telkkarissa oli A-Talk, jossa käsiteltiin tätä julkisen talouden tilannetta. Ja tilanne on sikäli hyvä, että ilmeisesti kaikki puolueet myöntää nyt, että tämä velkaralli on saatava hidastumaan, julkista taloutta on pakko vahvistaa lähivuosina. Eilen A-Talkissa puhuttiin 6 miljardin euron sopeutuksesta. Ja moni katsoja ehkä ymmärsi, että puhutaan 6 miljardin euron leikkauksista ensi vaalikaudella ja vielä 3 miljardin euron säästöistä seuraavalla vaalikaudella. Tästähän ei ole kyse, vaan kyse on siitä, miten julkista taloutta, nyt käytännössä valtion taloutta, vahvistetaan ensi vaalikauden aikana 6 miljardilla ja sitten seuraavalla vaalikaudella vielä 3 miljardilla. Ja tämä velkarallin hidastaminen tapahtuu ennen kaikkea sitä kautta, että tehdään semmoisia reformeja, jotka tukevat talouskasvua ja työllisyyttä, silloin velkaantumisvauhti hidastuu. Mutta sen lisäksi tarvitaan myös aitoja, konkreettisia, huomattavia säästöjä ja myös veroratkaisuja. No, eilisessä A-Talkissa kävi hyvin ilmi se, että vain kokoomukselta tivataan näitä säästökohteita. Kun muut puolueet, siellä oli Vasemmistoliitto, Demarit ja KD, lähinnä nyt Vasemmisto ja Demarit, pyörittelee joo talouskasvua, joo veroja, joo, niin ei niiltä tivata, että mutta mistä te teette ne välttämättömät säästöt? Mutta kokoomukselta, eilen oli Elina Valtonen siellä, niin kokoomukselta tivataan. Ja myös Sari Esaja esiintyi mielestäni hyvin. Kun meiltä nyt tivataan tätä säästölistaa, niin tässä nyt tulee. Ensinnäkin, me ehdotetaan, että menojen kasvua hillitään niin sanotulla indeksijarrulla. Kyllä, ei tehdä täysimääräisiä indeksikorotuksia esimerkiksi tulonsiirtoihin. Ja kyllä, kyseessä ovat myös sosiaaliset tulonsiirrot, ja se tarkoittaa sitä, että sosiaalietuudet eivät nousisi nopeammin kuin palkat, koska palkathan eivät täysimääräisesti nyt tehtyjen TESien mukaan seuraa inflaatiota, mutta nämä indeksikorotukset seuraavat. Se oli eka kohde. Toinen kohde, yritystuet, no se ei ole kovin vaikeaa ilmeisesti, koska kaikki kannattaa sieltä säästämistä. Sitten kun puhutaan siitä, että no mistä konkreettisesti, sitten ne vaikeudet alkaa. Kolmas kohta, hallinnon tehokkuus. Me on aika paljon laskettu sen varaa. Ja mä tiedän, että osa valtion virkamiehistä aivan hikihatussa tekee duunia. Ne on ylityöllistettyä. Mutta jokainen, joka on ollut tekemisissä virkamiesten kanssa, palvelujen kanssa, tietää, että siellä on myös tehostamisen varaa. Neljänneksi, me ollaan esitetty koko budjetin läpikäyntiä. Siellä on 500 momenttia. Kaikki pitää käydä tarkkaan läpi. Siellä on just näitä pandoja, mistä kerran puhuin. Sellaisia, jotka eivät ole ollenkaan välttämättömiä, joista on säästettävä, jotta välttämättömiin menoihin riittää varat. Viidenneksi julkiset hankinnat. No tämäkin on VM-listalla ja kaikkien muidenkin listalla. Toivottavasti tämä osaaminen ja tehostaminen julkisissa hankinnoissa todellakin johtaa siihen, että itse kulut näissä hankinnoissa, joita tehdään siis miljardeilla joka vuosi, niin itse hinnat pienenevät. Kuudentena tässä on asumistuki. Eilen väitettiin, että ei se vaikuta vuokratasoon. No kyllä vaikuttaa. Ei sellaista tutkimusta ole olemassa, toisin kuin Andersson väitti, jossa tutkittaisiin asumistuen vaikutusta yleiseen vuokratasoon. Ja jos ei sillä ole mitään merkitystä vuokratasoon, niin miksi tämän maan suurin asuntosijoitusyhtiö, eli Kojamo, silloin kun se oli listautumassa Helsingin pörssiin, listalla Otto esitteessään erikseen kertoi Suomen asumistukijärjestelmästä. Totta kai, koska se vuokraantajalle takaa tietyn tulotason. Ja se on aivan selvää, että asumistuki vaikuttaa vuokriin, jolloin jos asumistukea säästetään, kuten me olemme esittäneet, niin kyllä vuokralaiset joutuu osan siitä maksamaan, mutta vuokraantajat joutuvat myös osan siitä maksamaan, varsinkin nykyisessä markkinatilanteessa, jossa siellä oven takana ei ole pitkää jonoa niitä, jotka tulisivat sillä entisellä vuokralla sisään.
Sitten me on esitetty sote-menojen kasvun hillintää. Tämä on vääristelty niin, että me ollaan leikkaamassa sote-menojen nykytasosta. Ei olla. Sote-menot nousee vuoteen 30 mennessä noin 7 miljardia, ja me esitetään, että ensi vaalikaudella tätä nousuvauhtia hillitään noin miljardilla. Onko se mahdotonta? Vaatiiko se sairaanhoitajan irtisanomista, niin kuin Marin väittää? No ei se näköjään ole, kun demarit esittää, että miljardeja pystytään säästämään sillä, että sotessa tehdään asiat järkevämmin, panostetaan enemmän ennaltaehkäisyyn ja tätä kautta sitten kuluja säästyy. Eli demarit yhtäältä sanoo meille, että ei voida tehdä, se johtaa irtisanomiseen, se johtaa vanhustenhoivan heikentämiseen ja muuta, mitä emme ole siis tekemässä, mutta sitten ne lyö pöytää itse hyvinvointiohjelma, vai mikäköhän se nimi on, jossa sote-menoja ja niiden nousua voidaan hillitä miljardilla. Mykkänen yritti yhdessä A-studiossa tehdä Rinteen kanssa kaupat, että okei, otetaan nämä teidän säästämiskeinot, jos ne todetaan päteviksi, ja tehdään tämä miljardin sote-jarru niillä. Mutta ei kelvannut näköjään Antti Rinteelle. Sitten meillä on työllisyyden parantamiseksi uudistuksia, toisin kuin demareilla, jotka vaan puhuu, että parannetaan työllisyyttä, vauhditetaan kasvua, mutta ei kerrota, millä reformeilla tehdään. Meillä on. Me leikataan, kyllä, säästetään ansiosidonnaista työttömyysturvaa, lyhennetään ja porrastetaan. Laajennetaan se myös kaikille. Ja ideana on tietysti se tässä ansioturvan lyhentämisessä ja porrastamisessa, että työnteko olisi aina kannattava ja kannustava vaihtoehto. Nämä me on laskettu yhteen, jokaisella on hintalappu. Tästä tulee jo enemmän kuin mikä on se varsinainen ensi vaalikauden säästötarve, koska tästä tulee yhteensä 6 miljardia, ja niin kuin sanoin, ensi vaalikaudella osa tulee talouskasvusta, jota me vauhditetaan näillä reformeilla, ja osa tulee myös veroratkaisujen kautta. Mitä verotukseen tulee? Me ei olla rikkaita suosimassa, toisin kuin kilpailijat väittää. Päinvastoin, työtulovähennyksen korottamisen kautta me suositaan nimenomaan pieniä keskituloisia palkansaajia. Mutta on totta, me ollaan esimerkiksi AY-järjestöjen jäsenmaksuvähennystä poistamassa ja myös laittamassa verolle yleishyödyllisten yhteisöjen osan näitä sijoitustuottoja, kuten palkansaaja- ja työnantajajärjestöjen. Mutta pääosa tästä työnteon, eli työn ja eläkkeiden verotuksen keventämisestä, me katetaan siirtämällä painopistettä verotuksessa työnteon verottamisesta haittojen verottamiseen. Ja tämä on tosi järkevää. Vähemmän verotetaan työtä ihmiselle ja enemmän perheen ja itsekäyttöön, enemmän verotetaan viinaa, tupakkaa, epäterveellistä ruokaa ja niin edelleen. Eli tässä nyt on tätä säästölistaa ja kyllä mä ehdotan toimittajat teille siellä Ylessä ja muissa paneeleissa Maikkarissa, että tivatkaa nyt niiltä muilta, että millä ne tasapainottaa tätä julkistaloutta, koska nyt tuntuu maassa olevan aikamoinen konsensus siitä, että nykymenolla ei voida jatkaa. Se tarkoittaa 10 miljardia lisää velkaa joka vuosi koko seuraava vaalikausi. Ja lopuksi muutama sana case Mika Lintilästä. Musta kirjoittelu on mennyt vähän överiksi, mutta kummallisia ovat olleet sellaiset lausunnot, että työtehtävissä ei saisi lainkaan olla alkoholin vaikutuksen alaisena. Kuulostaa järkevältä, mutta miten on käytännön elävässä elämässä? Esimerkiksi ne Ruotsin kuninkaan illalliset, joista on paljon puhuttu. Ne eiköhän siinä ollut ensin joku samppania tervetuliaismaljana, ja eiköhän siellä lounaalla, anteeksi illallisilla, tarjottu sitten ruoan kanssa viiniä, ehkä jälkiruoan kanssa jotain portviiniä, en tiedä. Ja eiköhän siellä sitten kaikki, paitsi mun kaltaiset raittiusmiehet, olleet alkoholin vaikutuksen alaisena. Ja kaikki oli työtehtävissä. Se oli niiden kaikkien työtehtävä olla siellä Ruotsin kunkun illallisilla. Tai jos puhutaan jostain kokkareista, vaikka jonkun suurlähetystön kokkareista. Me kaikki poliitikot, kaikki toimittajat, kaikki virkamiehet, jotka on siellä, ne on siellä työtehtävissä. Ja siellä tarjotaan drinksuja. Niin eikö siellä nyt valtaosa porukasta ole alkoholin vaikutuksen alaisena? En tarkoita, että ne on kännissä, mutta onhan ne alkoholin vaikutuksen alaisena, kun nyt on sanottu, että ei saa työtehtävissä olla alkoholin vaikutuksen alaisena. Tai sitten kun on jonkun työkaverin läksiäiset tai muut synttärijuhlat, siellä on toimittajia, siellä on poliitikkoja, siellä on virkamiehiä, siellä on etujärjestöihmisiä, ne ottaa tervetuliaismaljaa sen päivän sankarin kanssa ja ottaa ehkä sitten lasin viiniä tai jotain. Tämä, ettei saisi ollenkaan olla alkoholin vaikutuksen alaisena, jolloin mä tarkoitan siis ollenkaan, niin sehän on elävälle elämälle ihan vieras sääntö. Kaikki ne on duunissa, kaikille se on työtehtävä ja kaikki ottaa siellä jonkun tervetuliaismaljan ja ehkä lasin viiniä.
Tai sitten joku duuniin liittyvä lounas, joka on vähän hienompi, jossa otetaan viiniä. Mä olen raittiusmies, mä voin näistä puhua, mutta se, että tämän yhteydessä sanotaan, että joo, ei saa ollenkaan olla alkoholin vaikutuksen alaisena, niin se on musta kyllä kummallinen vaatimus. No niin, lopetetaan tähän. Moikka!